kestopuutahan se vissiin. Ei kyllästetty. Jotain tuuma kertaa 4 tuumaa, No jotain niin. sitä luokkaa. Sitä on tässä vissiin, tässä ensimmäisessä rivissä tästä. Sitten jos se olisi joku 5 metristä tavaraa tai vaikka vähän reilu, niin Joo. Käy siellä kattoo, että kummalle puolelle ajetaan, niin minä ajan sit sinne. hitusen paksumpaa voinut olla, mutta no kyllä se menee siihen kehikoksella. Joo. Vielä yksi. Hyväksis. Kuinka paljon näet tuolla? Parikymmentä teetä, ei niitä niin paljon ole. Vähän varalle sitten. Jos lähdetään sitten kuitenkin laittaa sitten toistepäin, niin saisi tän luukun kiinni. Laittaa nää tänne yläpuolelle reuna yli. Silleen perisi varmaan järkeä. Joo. Kahdeksan.
toinen vielä se kanssa. Ne kaikki samaa mittaa on. On nää samaa. Ai joku on halki vai? Niin, tuo toinen lauta on näköjään vähän halki. Tää? Vai toinen alhaalta? Niin, siis tuo toinen päältä päin. Mikä olisi se vaihto. No okei, otat sen tän sitten. Vähän enemmän makuun. Joo. No ois tää niinku. Oishan se. No niin, selvä. Vielähän makuu.
kolmio raskinut laittaa. En oo vielä ehtinyt. Oli kyllä tarkoitus eilen jo laittaa se, mutta ei sit tullut laitettua kuitenkaan. Eli kun tässä kärrissä on tää kolmio, niin tää nyt mänättelee vielä, kun tän kärrin kanssa ajelee. Niinku... Jostain tosta niin. No, nyt meillä on tavaraa ja tietää sitten taas lisää askelia. Niin.